Niin moikka, moi vaan teille kaikille. Me pelataan tällä kertaa Hypixelissä tämmöstä jotakin omituista peliä nimeltä Wizard. Ja mä en tiedä tästä kovin paljon. Mä pystyn räjäyttämään. Noniin. Mä pystyn räjäyttämään tätä varmaan jotenkin tälleen. Jotakin mä tässä varmaan pystyn tekemään. Tässä on tämmöset pointit, mitä capturettaa. Älä yritä. I gonna die. Ahaa, tää on tällainen. Noin, osallas tää lähtis regenaa. Eiku itse asiassa tonne päin ja... Sori jos mun ääni nyt vähän. Niin. Jutellaan vaikka jotain. Että esimerkiksi nuo mun aiemmat videot, ne on tuo 1080p ei taida tykätä oikein näistä mun videoista. Ne nopeutuskohat oli siis yritin tehdä silleen hauskasti, mutta ei tainnut onnistua. Niin mä yritän tehdä silleen, että siitä ei tulisi semmoista mustaa, mutta se vaatii varmaan multa vähän huonompaa laatua. Niin saattaa tulla vähän huonolaatuisempia videoita, mutta videoita nyt ainakin tulee. Ja missähän mun pitäisi mennä tällä kertaa? Jota Defense Want vie niinku tätä hungeria. No joo, eikä se mitään hätä. Niin mä aion tehdä vielä muitakin videoita kuin näitä. Elikkä Hunger Games tulee pääasiassa. Sitten tulee tätä... mitä se nyt olikaan? Hunger Gamesia. Sitten näitä... Vitsi, nää äänet on kovalla. Äänet on kovalla kyllä. No joskus me laitettais ne ihan pois. Että te kuulette minunkin ääntä. Niin tulee videoita. Se on hyvä puoli. Mutta en tiedä mitä. Tuleeko Hunger Gamesia enimmäkseen vai tuleeko mitä vai en tiedä. Niin se saattaa olla ongelma. No, slows. Niin se... Ei se ole ongelma. Miten mä säädän? Ai, mitä vitsi? Onko se joku vippi, kun se tappoi mut one shotti? No niin, here I comes. Tuolla on sinisten toki kohta. Elikkä tosiaan on let's get in. Attack. Attack went ja defense went. Onko näillä järkeä näillä nimillä? Hi. Tadaa.
Nyt on meidän. Hui! Vaikka tässä oli Faldamagea, niin... En nyt yhtään tiedä. Juin! Wow! Woo! He. Invisibility. Hehe. Kaikki näkee mut. Bin. Juttu mage. Mä oon mage. Hehehe. Koska wizard. Hehe. Mä ryssyt. Niin. Voinkohan mä sanoa, että mä oon Tatsuya. Näin edespäin. Joo, nähdään seuraavan roundin parissa. Ollaan taas takaisin täällä TNT-tagin parissa. Tai siis näiden TNT-pelien parissa. Ja siinä oli taas TNT-heppu. Se ei ymmärtänyt varmaan sitä, koska se ei lyönyt mua. Omituista. Ai niin, tässä ottaa Faldamagea. Katsomme. Ai se double jump. Joo, hiljainen hetki, en tiedä. Siellä se shiftailee. What? The fuck? Man, ridiculous. Perään. Sä kuolet. Ei sitten. No joo, jatketaan matkaa. Mut mulla on tää mun TNT, niin tää nyt häiritsee. Jos sä sen. Nyt mä saan sut kiinni. The fuck? Hehe. Hehe. Se oli lähellä. Tää ei kiinnosta. Moi, en valita. Mitä? Kuka sakannut mua? Ette saa kiinni. Fuck it. No fuck! Teet. No! Tukia. No. Sorry. Mä nyt menen tästä. Teiden. Kylläpäs tämä on todella nopea tempusta. Sakki. Sitten me toisensa. Oliks mulla 2? Ei! Mä jäähin. Jaa. Eiköhän tää on hyvä video. Hyvän pyyinen video. Ainakin toivottavasti ja siinä on runoskin. En pidä siitä. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä, kommentoida ja niin edelleen. Meikä Manne oli Tatsuya. Nähdään.